tää maailma meno ei oo enää tervettä. 13 me säilyttää huumeet persessä, koska ne luulee vittu mä OG ja brat rap nigga, no mitä jengi houri. Yrittää ymmärtää, et Suomessa on ghetto, mut siis pitää ruoksu suus, se on helppoo. Äläkä pidä itseäsi kiven kovana, kun joka 10 vee täällä on Tony Montana. Koita tajuta, kontula jo ghetto, jos sus tulee listissä, tuut olevaan veloissa.